Kyllä se niin on, rakkaat katsojat, että tällä Videospace-kanavalla mä yleensä kerron teille elokuvista, jotka on vähän erikoisempia, vähän vähemmän tunnettuja ja kummallisia. Mutta tällä videolla nyt sitten ajattelin ottaa käsittelyyn elokuvia, jotka on oikeasti klassikkoja, oikein hyviä, loistavia ja niin kuin omaa maineen siis semmoisena niin kuin maailman parhaimpina elokuvina. Ja yksi asia, mikä kans näitä yhdistää, on se, että nämä elokuvat hieman hävettää tunnustaa. Näin vasta hiljattain ihan ensimmäistä kertaa, voitteko uskoa, holy shit. Ja ihan ensimmäinen näistä on niin kuin siis elämää suurimpi David Leanin klassikko juman kautta, eli Arabian Lawrence vuodelta 1962. Ja mullahan on tässä aivan upea Eismanin lahjoittama tämmönen, Gatefold Criterion Collection, siis herra jumala, mikä loistava, upea julkaisu. En kyllä nyt varsinaisesti Laserdisciltä katsonut sitä, vaan katsoin sen sitten tästä 4K Ultra HD kautta Blu-ray yhdistelmältä, että tää on tää Nordic-levy sitten Steelbookissa, ja tän ostin levykauppa X:stä. Se taisi olla jotenkin sillä lailla, että se myytiin tosi nopeasti loppuun, mutta tuli sitten toinen erä sitten tätä Steelbookia, niin nappasin sen sitten, olikohan se joku 30. Tästä on tosi vähän aikaa, kun mä kattelin, tää on varmaan jo yli puoli vuotta sitten, kun kattelin. Mulla oli koko ajan niin kuin sillain, suunnitelmissa, että mä kuvaan tämmösen mammutti-elokuvavideon, tai oikeastaan piti ensin kuvata vaan tästä video, ja sit se vaan jäi. Mutta nyt sitten kun kattelin ne muukin tossa, pari muutakin vastaavaa elokuvaa, niin sitten ajattelin, että vedetään tähän purkkiin nyt sitten tämä. Kuuluu tähän tämmöiseen klassikkosarjaan niin sanotusti, mutta Lawrence of Arabia tosiaan niin siis, mulla on jotenkin sellainen ennakkoluuloja tätä leffaa kohtaan siinä mielessä. Siis, mä en ollut niinku perehtynyt yhtään asiaa. Mä luulin, että tää on joku niinku, sitten tämmönen Arabian Nights juttu, joku vähän semmonen niinku, fantasiatyylinen tai joku satuelokuva, mutta ei todellakaan, ei ollenkaan. Siis joo hei, nyt varmaan pidätte tämän ihan mäntti, mutta mä en ollut vaan niinku, perehtynyt aiheeseen niin paljon jotenkin tää on vaan mennyt ohi niinku. Pienellä selvityksellä olisi saanut selville, että tää ei todellakaan ole mikään Arabian Nights. Ehkä justiin tää Arabian Lawrence, niin se hämäs mua. Mä ajattelin, että tää on joku tämmönen sulttaani seikkailemassa joku tämmönen, mutta ei ollut. Tää on tämmönen kuin T.E. Lawrence, tosi tapahtumiin perustuma elokuva tästä miehestä, joka on tämmönen britti-upseeri sitten, ja 1900-luvun alkupäässä sitten työskentelee, tai on tällainen posted täällä niin kuin Lähi-idässä, ja se on tosi tulenarkaa seutua, kuten tietysti tänäkin päivänä sitten, yllätys, niin siellä se sitten on tällainen vähän niin kuin tämmöinen ehkä eksentrinen mies, eksentrinen upseeri, ja sitä ei oikein kiinnosta mikään. Ja sitten se saa sitten niin kuin tehtävän tämmöinen elämän mahdollisuus, että okei, me tänne vähän niin kuin tutustuu näihin tyyppeihin. Ei se nyt välttämättä ollut soluttautua, mutta vähän niin kuin tunnustelee, että mitä me voitaisiin tehdä niin kuin tämän porukan. Siinä on sitten näitä arabeja ja näitä kaikkea. Se on parikin tämmöistä niin kuin, liittoutumaa sitten, johon se menee sitten hieroon niin kuin ystävyyttä sinne heidän kanssaan sitten. Ja tosiaan niin kuin sanoin, tosi tapahtumiin perustuva, ja tämä mies, niin kuin vaikka se eli helvetin vaarallista elämää, niin sitten se niin kuin kuoli sitten moottoripyörän onnettomuudessa. Tämä ei ole mikään spoileri, koska niin kuin sillä se elokuva alkaa, ja sitten kukaan ei oikein tunne sitä miestä, koska tämä ei ollut mikään niin kuin semmoinen linssiluude tai pyrkinyt saamaan mainetta, vaan ihan aidosti, mä en tiedä mitä se niin kuin haki elämältään, tämä on aivan mahtavasti kerrottu tämä tarina. Niin siis, onko tämä niin päästään viallinen ihminen? Onko tämä sotahullu? Onko tämä pasifisti? Mitä tämä on? Tämä on tosi moniselitteinen rooli ja siis äärimmäisen vaikea, niin kuin, rooli. Siis äärimmäisen vaikea tilanne niin kuin ensikertalaisnäyttelijällä. Siis Peter O'Toole, joka näytteli Lawrence of Arabia, se ei ollut tosiaan näytellyt elokuvissa. Mun mielestä lukee tässä Introducing, niin ei ollut aikaisemmin ollut elokuvissa, mutta ilmeisesti ollut niin kuin, siis teatterilavalla oli ollut, mutta niin kuin, voin vaan kuvitella,
kuinka niin kuin haastava rooli tää on niin kuin astua tämmöisiin niin kuin kohtalaisen syviin saappaisiin sitten, että sun pitää yksinään kantaa. Siis nimenomaan Peter O'Toole, se on yksin joutuu kantaan tämän elokuvan niin kuin harteillaan, koska jos tää hahmo ei toimi, niin tää elokuva ei toimi. En mä sitä sano, etteikö tässä olisi hienoja niin kuin supportin roolia. Esimerkiksi Omar Sharif on tässä se yksi sälli, se oli se, mikä tulee sen hyvä kaveri, sitten semmoinen arabiäijä. Ja sitten tietysti Sir Alec Guinness on tässä ja Anthony Quinn totta kai. Se on ehkä vähän nykyään, ehkä, en mä tiedä, Anthony Quinn, siinä on, oliko siellä lavastettu joku semmoinen niin kuin feikki nenä sitten, että se niin kuin, käy sitten tämmöisestä arabista, niin se ehkä nykyään ei ehkä kauhean hyvin menisi läpi, mutta kuitenkin, niin Anthony Quinn on helvetin kova jätkä ja tässä elokuvassa se on jälleen kerran todella kova roolisuoritus, kyllä. Siis niin kuin, voi vitsit, että mistä tästä lähtisi, niin kuin, kuinka upea elokuva tää on. Niin kuin, siis, tää on kuvattu tietysti oikeasti siellä aavikolla, maalauta, siellä on niin kuin, isoja laajoja kuvia on kuvattu siellä perkele, hiekkadyynejä. Ja siis voi vaan kuvitella kuinka niin kuin, siis todella haastava projekti tää on ollut kuvata niin kuin, ihan kaikille. Niin kuin, tässä oli hieno dokumentti tässä extra-levyllä sitten, missä selitettiin, että kun sitä hiekkaa meni ihan joka paikkaan, vittu, niissä oli luteita niissä kameleissa ja kuinka niinku raastavaa se oli. Ja varsinkin tälle justiin Peter O'Toolelle, eli se joutuu joka päivä käytännössä olemaan siellä kuvauspaikalla. Sillä ei ole lomaa niin kuin muilla, että voi lähteä vähäksi aikaa, tiedätkö, beachille tällä ja näin. Ei todellakaan ole. Tässä on se yksi ikoninen kohtaus, missä toi Omar Sharif tulee sieltä kaukaa. Niin se vaan niin jolkottelee sillä. Oliko se kamelilla jolkottelee kameraa ja se on aivan älyttömän upeasti kuvattu. Se on elokuva aika lailla alkupuolella kyllä. Lisäksi sitten nämä kaikki taistelukohtaukset, missä kun sä niin näet, ei ole mitään CGI-paskaa, ei pystytty tekemään mitenkään sillä CGI-nä. Niin siellä on niitä panssarivaunuja, niitä räjähdyksiä ja tämmöisiä tykkejä. Siis se on varmasti niin kuin tuhansia ekstroja juoksemassa niin kuin niissä mammuttitaistelukohtauksissa tässä siellä niin kuin kentällä, niin se on jotain semmoista, niin kuin mikä pitää vaan nähdä. Niin kuin mulla on vaikea, harmi kun mä en voi näyttää mitään klippejä tästä, kun se varmaan tulee heti copyright-häläri, mutta aivan varmasti sitä löytyy sitten jostain, vaikka traileri, niin katso sieltä mallia, mutta siis tää olisi niin hieno olla nähnyt, siis jos tämä näkisi niin elokuvateatterissa. Tämä nimittäin kuvattiin 65-millisille, oliko se Vision filmille sitten, että siis niin kuin, tarkoittaa sitä, että se on tavallista paksumpi, niin kuin, enemmän kuin puolet paksumpi se filmi tai leveämpi, niin siihen mahtuu niin paljon tarkkuutta, niin laajaa widescreen-kuvaa ja niin paljon yksityiskohtia, ettei mitään järkeä kyllä, että mä oon tosi ylpeä tai iloinen siitä, että mä näin ekaa kertaa sen nyt tältä 4K Ultra HD:lta, enkä mistään niin kuin laserdiskistä, missä on siis ei-anamorfinen kuva. Ja puhumattakaan sitten jostain niin kuin VHS:stä, missä on niin kuin joku Pan-Scan kuva, niin kuin siis ihan hevon paskaa. Niin kuin siis, tää on ihan järjettömän hyvä restauraatio, siis niin kuin yksi parhaimmista mä oon ikinä nähnyt. Siis tässä on niin hyvä kirkas kuva, ettei paremmasta väliä. Siis kaikki hiekanjyväset, kaikki hikipisarat, kaikki ne on niin tarkkaa kuin voi olla. Ja kirkas kuva on Juman kautta. Ja siis tosiaan kaikki nämä isot aidot kuvat pääsee oikeuksiinsa niin hyvin. Oliko tässä yksi optinen efekti koko elokuvassa, mikä on suuri saavutus? Meinaan, oli joku semmoinen kuva, missä oli iso auringon nousu tai lasku oli sinne, niin se oli tehty sitten jostain valokuvasta otettu, mutta that's it. Siis tää on todellakin yksi maailman upeimmista elokuvista kautta aikaa ja myös ilman näitä mammuttituotantoja, taas independent tuotanto, mustavalkoinen tuotanto, niin taas psykologisena tutkielmana vaikeasta ihmisestä taas todella upea kyllä, että voisi sanoa, että Peter O'Toole kyllä teki aikamoisen duunin ekaksi duunikseen. Ekaksi leffa duunikseen sitten. Tässä oli hauska, kun toi dokumentilla sanottiin, että toi viimeinen kuvauspäivä, oliko se ollut joku puoli vuotta siellä aavikolla ja Peter O'Toole, että jumalauta, kohta mä pääsen helvettiin. Siis ihan elokuvan viimeinen kuva. Ne sai sen purkkiin ja Omar Sharif, kenen kanssa niistä oli tullut hyvät friendit, niin sanotaan, joo, mulla kato loppuu kolme päivää aikaisemmin nämä kuvaukset. Mä lähden tuonne Kairoon, vai oliko se
oliko se sinne Casablancaan, mihin ne meni, niin joo, että mä menen sinne hotelliin, mä venailen sua sitten, että tuu sitten, kun saatte kuvattua, niin tuu sinne sitten, niin aletaan vetää vähän viinaa, ja niinhän siinä oli tapahtunut. Oliko se niin, että se oli mennyt tosi myöhään se viimeinen päivä, sitten Peter on tullut, että ei jumalta, mä en jää enää 9 päiväksi tänne, ne kaasupohja, se oli lainannut joku äijän jotain urheiluautoa, kaasupohja, ja ajanut jotain meitä 400 kilometriä aavikon läpi sitten, että oli pakko päästä niin kuin Casablancaa vetää viinaa Omar Sharifin kanssa, kyllä. Joo, ja siis elokuvan pituushan on todella mammuttimainen 3 tuntia ja 42 minuuttia, ja se oli vähän semmonen, mikä ehkä vähän hirvitti kans tossa, mutta kun pisti sen pyöriin, niin ei todellakaan mitään ongelmaa ollut, ja siis immersio vei kyllä todellakin mukana, että helposti tämän pystyy katsoa yhdeltä istumalta. Toki sinne menee yksi kokonainen vaikka sunnuntai-iltapäivä tai ilta sitten menee siinä, mutta niin kun, en voi muuta kuin suositella tätä, että siis niin kun ehdottomasti 5 tähteä, 5/5, 10/10, ihan millä sapluunalla katseltuna, niin siis tää on niin kun täydellistä elokuvakerrontaa ja täydellinen elokuva niin kun millä saralla. Tietysti olettaen niin, että sä olet valmis katsomaan ja olet valmis niin kun, tiedätkö, antamaan elokuvan viedä, tiedätkö, ja sä oot kiinnostunut, ehkä jossain määrin sun täytyy olla myös kiinnostunut historiasta ja tämmöistä niin kuin, periaatteessa niin kuin Israelin synnystä, siis Israelin Lähi-itä-konfliktin synnystä, niin periaatteessa ne siemenet sitten tässä kylvetään kyllä, että tää on siinäkin mielessä niin kuin ajankohtainen, valitettavasti ajankohtainen ja poliittisesti mielenkiintoinen elokuva kyllä, että se on helppo ymmärtää sitä, tai ainakin helpompi ymmärtää sitä, mitä tänä päivänä tapahtuu sinne. Semmoinen hassu pitää vielä sanoa tuossa, kun katselin, niin laitoin iltapalaa sitten, pistin filmin pyöriin, ei mitään, ja menin istumaan siinä. Ja sitten olin kuullut, että ai, hyvä restauraatio, jumalauta, top notch ja kaikkea tällä. Ja sitten filmi alkaa, ja mä olin, että mitä vittu, ei tää kyllä kauhean hyvältä nähdä. No ehkä tää on alkuteksti, että se on niinku näitä tämmöisiä optical effectsejä. Alkuteksti niin kun meni ohi siitä, sitten, mutta ei vittu, ihan vitun flätti kuva. Niin kun, mikä tää nyt tää homman nimi on? Sitten mä taisin, ei vitsi, mä pistin Blu-rayn sisään. Eli tämähän on siis 4K Ultra HD, niin se on 2 4K Ultra HD-levyllä, mikä on siis mun mielestä ihan mahtava, koska tää on niin pitkä elokuva. Näin se pitää tehdä niin kuin elokuvayhtiöt, eikä niin, että niin kuin yhdelle Blu-raylle on ahdettu sitten tämän koko massiivinen elokuva. Ja, niin oliko tässä niin oli, joo hei, täällä on vielä. Tämä on 4 diskin edition, eli leffa oli itse täällä myös Blu-raylla ja sitten bonusdiski on erikseen, mutta siis pointti on se, että yhdellä Blu-raylla on koko leffa ja 2 4K Ultra HD:lla on niin kuin siis sitten jaettu tämä elokuva. Niin kuin pitää siihen missä on intermission, niin näin se pitää tehdä, että kun on tosiaan näin pitkä elokuva, niin ei tarvitse niin kuin sitten kitsastella bitrateista sitten kyllä. Joo, ehdottomasti isoin mahdollinen suositus, eikä siinä mitään, että jos olet niin kuin minä, tai ainakin olit, niin että et ollut sitä nähnyt, niin kato ihmeessä. Sitten seuraavaksi on tämmönen elokuva, klassikkoelokuva, jälleen kerran Spartacus, jossa näyttelee Kirk Douglas, ja sehän hän on ohjannut kukapa muukaan kuin herra Stanley Kubrick sitten, ja tääkin on sieltä 60-luvun alkupuolelta sitten, että mikäs tää tekovuosi nyt tässä oli. Onpas pientä tekstiä kyllä. Tasan 60 Universal Pictures sitten on tämän elokuvan tuottanut. Ja tämän mä itse asiassa katselin nyt sitten ensimmäistä kertaa pääsiäisenä. Innostuin ostamaan 2 pääsiäisaiheista elokuvaa sitten ennen nyt viime pääsiäistä ja pistin sen pyörimään. Ja kun pääsiäisenä nyt on niitä pyhiä sitten, niin oli mukava katsella sitten. Ja tällä tosiaan aloitin sen pääsiäisen ja kyllä, siis on varmasti paljon pätkiä nähnyt, mutta siis tää oli semmoinen Kubrick-elokuva, mikä mulla vaan oli jäänyt vaan katsomatta. En ainakaan muista, että olisin katsonut. Mulla on semmoinen tosi hämärä muistikuva, että mä olisin joskus jostain kirjastosta tämän lainannut, teekö, ja ajatellut, että katsotaan nyt tää Kubrick, ja sit mä oon niinku jättänyt sen kesken, koska siis mä oon kattonut jotain VHS-ää, teekö, niinku teette niitä ihan saatanan paska, niinku helvetin paska semmoinen pan and scanni VHS, missä se kuva niinku aina niinku siirtyy tällä. Joku niinku yrittää niinku aina poimia sieltä niinku varmaan niinku livenä siinä, kun se taltioi sieltä niinku elokuvaprintistä, niin siirtää se sitä niinku 4:3 aloitetta. Se on ihan järjettömän
käppäsen näköistä, että just tämmönen, toi sama on esimerkiksi 2001 avaruusseikkailu tässä VHS:llä, niin jos joku on joskus kattonut tätä, niin se on karmivan näköistä se pan and scanni kyllä, että niin tulee oikein oksennus ja se ei todellakaan mitenkään palvele niin kuin, tiedätkö tämän filmin tekijöiden tarkoitusta kyllä. Ja tarinahan kertoo sillä lailla, että kun Stanley Kubrick oli jotenkin, olikohan se nähnyt telkkarista, että oli tullut hänen elokuvansa, joko tämä tai sitten toi 2001. Nämähän on siis niin kuin ainoita leffoja, millä se on kuvannut sen todella niin kuin supervidenä, että onko tämä peräti 2,75 tai jotain semmoista niin widescreen kuvaa olla voi. Niin oli kuvannut sillä lailla ja sitten nähnyt sen telkkarista, oli sitten mennyt pyörtyä, että herra jumala kuinka paskalta tämä näyttää tämä kuva, koska tämä on pänjäskään. Ja useimmat ihmiset tulee näkemään mun leffat tällä lailla, koska ei kaikki niitä kerkeä menee elokuviin katsoa. Sen takia se ei ole enää sen jälkeen käyttänyt sitä, sehän kuvasi sitten enää open mattena sitten nämä seuraavat elokuvansa sitten. Tämä oli 2,20 widescreen kuvalla eikä 2,70, mitä uhosin tässä. Mutta siis Mammutti-elokuva, tässä näyttelee Kirk Douglas, Laurence Olivier, Charles Laughton, Peter Ustinov ja Tony Curtis sitten. Ja no, Spartacus, niin se oli se orja sitten, mikä oli siinä Rooman valtakunnan aikaa. Ja siinä sitten pakeni sitten roomalaisia ja perusti sitten vähän niin kuin oman porukkaansa sitten tonne siellä vuorilla ne pyörii, eli vähän niin kuin tämmöinen orjien vapauttaja, kuuluisa gladiaattori kyllä, että niin on. Tästä on se TV-sarjakin, rupesin nyt miettimään, että sehän oli aika hyvä, ja siis tää on niin kuin varmasti monta kertaa tää sama juttu filmatisoitu, ja voisi väittää myös, että siis esimerkiksi Ridley Scottin Gladiaattori on periaatteessa niin kuin samasta puusta veistetty, ja se ei ole ollenkaan väärin kyllä tulkittu kyllä tässä. Hienot näyttelijäsuoritukset ja niin kuin Mammutti-elokuva, kaiken kaikkiaan niin kuin iso elokuva, mutta siis ei tää tunnu kyllä Stanley Kubrick-elokuvalta, että tää on niin kuin, juurikin niin kuin, siis niin kuin sen hyvin tyypillinen sen aikainen Mammutti-elokuva, ja hei, don't get me wrong, tää oli hyvä Mammutti-elokuva, ja tässä oli paljon hienoja näitä taistelukohtauksia, erittäin paljon huomasin, että on kiinnitetty huomioon sitten tämmöisiin niin kuin yksityiskohtiin näissä gladiaattorihommissa, näihin aseisiin, Arbelas ja mitä kaikkea. Mä en enää muistakaan niitä opiskelin silloin, kun tehtiin sitä gladiaattoripeliä sitten tuossa melkein jo 10 vuotta sitten. Niin huomasin, että siihen on käytetty tosi hyvin ja hienot roolisuoritukset ja niin kuin sanoin, Peter Ustinov, mitä mä en ole ikinä varmaan elokuvassa nähnyt, niin tässä oikein pääsi vakuuttaa hyvin. Se on vähän chicken shit äijänä, joka sitten on orjakauppias sitten ja näin, mutta siitä tulee vähän niin kuin semmoinen odottamaton sälli sitten niin kuin tiettyjen yksityiskohtien kautta. En mä viitti kauhean selkeästi mennä tähän niin kuin juonen käänteisiin sitten, koska siellä voi olla joku, joka ei ole nähnyt tätä. Tässä muuten oli 4K Ultra HD:lla ja varmaan tässä Blu-rayllakin sitten niin on 12 minuuttia pidennetty versio. Tässä oli hieno dokumentti tästä restauraatiosta sitten, että kun ne oli siis helvetin huonossa kunnossa oli ollut se printti, niin sitten ne oli alkanut restauroimaan. Ja sitten ne löysi sitten aikanaan poistettua 12 minuuttia niin kuin tai siis lisää niin kuin juttuja. Se on kaikki nämä tämmöiset homojutut on, mitä on jätetty pois sitten aikanaan, että siellä niin selvästi niin kuin pedataan, että ei nyt varsinaisesti mitään nussita ihan homoilua tässä ollut, mutta sillä lailla, että on jossain kylpylässä ne miehet on tosi lähekkäin ja sitten niin kuin kylpee yhdessä ja keskustelee politiikkaa paljainen vartaloinen ja siinä on selvästi vähän tämmöinen vire siinä, että siellä nämä pari äijää, oliko se just Tony Curtis ja sitten toinen, niin ne on vähän niin kuin semmoisia ehkä boyfriendeja. Ne oli leikattu pois ja sitten oli joku pari sellaista veristä kohtausta kanssa, mikä oli leikattu aikanaan pois, mutta tähän ne sitten on palautettu ja voi olla, että varmaan siihen aikaisempaankin versioon sitten joku voi pistää kommentti, jos tietää paremmin sitten kyllä. Tämä oli just semmoinen elokuva, mitä mä ajattelin. Tämä oli just niin hyvä kuin mä ajattelin, mutta kyllä tätä vähän vaivaa semmoinen tietynlainen niin kun, tämä on Mammutti-elokuva ja se on niin kuin sekä hyvässä että pahassa sitten, että se vähän jäi kalvaa ja näin. Ja myöskin se, että tämä ei ole kamala Kubrick-mainen elokuva. Että oliko se niin, että Kubrick tuli mukaan tuotantoon vasta sitten joskus, niin kuin, tiedätkö, silloin kun ne oli aloittanut jo kuvaa ja esituotanto oli tehty jo tosi, no siis kokonaan valmis ja sitten ne vasta aloitteli kuvaa, niin sitten Kubrick tuli mukaan ja vähän niin kuin sellainen
Kirk Douglas oli vähän ottanut se vähän niin kuin director for hire, että niin kuin Kubrick, eikä se ollut kauhean mikään niin kuin ruusunen suhde sitten, että siitä on hauskoja tarinoita sitten, mitä siellä tapahtui. Mutta kyllä mä silti suosittelen tätä aivan lämpimästi, siitä ei mitään kysettäkään, että jos ei ole nähnyt, niin kannattaa tää katsoa, mutta muistakaa, että tämäkin on pitkä elokuva, pitkälti yli 3 tuntia sitten, itse asiassa 3 tuntia 15 minuuttia, niin että tässä on paljon katsottavaa, ja varsinkin jos katsoo extrat myös, niin siinäkin on sitten oma flavorinsa sitten, ja 4 tähteä. Sitten viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisempänä, jälleen kerran mä en voi ymmärtää, minkä takia mä vasta nyt näin tämän elokuvan, eli William Wylerin klassikko Ben-Hur pääosissa Charlton Heston, eli Ben Kuinka, ja tämähän löytyy niin kuin varsin mammuttimaisena laserdisc-boksina sitten, mikä taas Acemanilta tuli sitten, en viitti edes avata täällä, kun siellä on helkkarista näitä levyjä, sitten ne kaatuu sieltä sitten, mutta tämmönen sairaan siisti, montako filmilevyä tässä on, varmaan 5 levyä tai jotain. Eli siis 11 Oscar-palkintoa ja siihen mennessä maailman kallein elokuva, ja sitten oliko se peräti niin, että vasta Titanic sitten ylitti sitten ton Oscar-ehdokkuuksien tai Oscar-voittojen määrän sitten, että mä en muista, oliko se Titanic nyt sitten, oliko se 12 vai 13 vai mitä se oli, mutta kuitenkin tää oli pitkään semmonen hallitseva elokuva sitten näissä titteleissä sitten, ja tämähän on siis yksinkertaisesti kysymys vähän niin kuin siitä, mitä oli Spartacus, eli on tämmönen Rooman aikainen juttu, että se oli se palestiinalaisen. Oliko se, ei kun se oli Israelin alueella on tämmönen aatelinen mies, jota näyttelee Charlton Heston, siis Ben-Hur, Ben Kuinka, niin se on siellä ja sitten roomalaiset tulee sinne kovistelee ja sitten se alkaa vittuilemaan. Tai itse asiassa ei se ala edes vittuilemaan, siis vahingossa sen sisko pudottaa niitä jotain, tiedätkö, tämmöisiä kattotiilejä pudottaa sinne vahingossa, kun roomalaiset kävelee. Se tippuu sinne, jotain äijää osuu se päästä, ai satana. Niin sitten sitä syytetään, että okei, sä heitit näitä kiviä sitten. Jumalauta, nyt sä jätkä joudut kuseen, satana. Ja sitten se hyvä kaveri, vanha kaveri on näiden roomalaisten johtaja, mutta se on niinku hard assi. Se ei anna yhtään vanhan ystävyyden tulla väliin, vaan se tuomitsee sitten Charlton Heston julmasti tämmöiselle orjakalerille sitten, niin sinne se joutuu sitten soutamaan, ja menikö siinä niin, että se on 10 vuotta, kun sinne menee, kun Charlton Heston soutaa sitä sotalaivaa sitten roomalaisten piikkiin muiden orjien kanssa, ja siinähän muuten tuli sitten oli siinä, kun mä kattelin tätä, niin tuli, että ai satana, hei, tää on tosta Children of Bodomia jostain niiltä levyiltä, siinä on se Your eyes are full of hate 41, that's good, because hate keeps man alive. Niin se repliikki on suoraan samplattu tästä elokuvasta siihen Children of Bodomin levyyn, niin mä olin sellainen, että jes, no niin, tuli ihan selvitys, koska mä oon aina niin kuin ajatellut, että toi on varmaan jostain leffasta. Mä olisin veikannut, että se on olisiko se joku vanhempi kauhuelokuva, mutta ei ollut, se oli nimenomaan Ben-Hur. No sitten siellä tulee sellainen hirveä sotataistelu sitten, meritaistelu siinä sitten, ja käy sellainen sattuman kautta niin, että Charlton Heston pääsee vapaaksi ja pelastaa sitten tämän laivan niin kuin tämmöisen kipparin siitä sitten, ja sitten se on niin kiitollinen tästä tämä mies, jonka se pelastaa sieltä, vaikka se oli ihan kusipää, niin sitten niistä tuleekin hyvä kaveri, ja se vähän niin kuin, se adoptoi tämän Charlton Heston niin kuin pojakseen, koska sillä ei ole omaa poikaa, niin se adoptoi sen, ja hänestä tulee sitten Rooman kansalainen sitten tästä Charlton Hestonista, eli Ben-Hurista. Mutta silti veressä virtaa koston himo, ja hän päättää sitten matkustaa takaisin tänne Israelin alueelle, ja hän päättää sitten maksaa potut pottuina ja sille vanhalle kaverille ensinnäkin, ja sitten mennä löytämään hänen äitinsä ja siskonsa sitten, jotka myös vangittiin siinä sitten yhteydessä. Ja sittenhän se osallistuu näihin tämmöisiin gladiator-turnauksiin ja maalan kautta siinä about 3 tunnin kohdalla. Joo, tää kestää pikkusen yli 4 tuntia tää leffa. Ei kun 3 tuntia ja 42 minuuttia. Jaa, tää olikin niin lyhyt elokuva. Hei, onks tää täsmälleen samanpituinen elokuva kuin tää Lawrence of Arabia? Ei kun Lawrence oli 3 tuntia ja 47 minuuttia. Mutta joo, about 3 tunnin kohdalla tässä tulee ihan älyttömän upea toimintakohtaus. Kaikki on varmaan kuullut tästä kohtauksesta. Se on se, kun Charlton Heston ja sitten sen kaveri kusipäääijä, niin ne
osallistuu semmoiseen niin kuin, tiedätkö, hevosvankkuri niin kuin kilpailuun, että ne menee sellaista areenaa ympäri siellä ja ne on hirveä kilpailu siinä. Ja sitten sillä on semmoinen joku tämmöinen, en mä tiedä, silppurirengas siinä sen omassa vankkurissa sillä pahiksella. Ja siis se on uskomaton toimintakohtaus. Siis niin kuin, 59 vuodelta tämä elokuva, missä tämä on peräisin, niin ne joutu kaikki tekemään oikeasti. Siis se on oikeasti rakennettu Cinegitan studiolle. Se semmoinen hirveä niin kuin tämmöinen Colosseum-tyylinen areena siinä, missä voi oikeasti ratsastaa ja ne on oikeasti hommannut se helvetisti niitä vankkureita ja menee oikeasti helvetin kova. Charlton Heston on oikeasti ratsastamassa siinä ja ei ole optisia tehosteita, ei mitään. Se on niinku hengästyttävä oikeasti se kohtaus, että niinku kattokaapa siinä. Se on niinku, tiedätkö, todellinen maailman 8. ihme vai 7, mikä se nyt onkaan. Mutta niinku tää koko elokuva on 7. ihme, 8. ihme. Siis tää on niin upea, iso elokuva, lähes yhtä iso elokuva kuin tämä Lawrence of Arabia. Tämä on oikeastaan, kyllä se on varmaan ihan yhtä iso. Siis tämä on jälleen kerran suuria kuvia, kovia tunteita, satana Charlton Heston, joskaan ei nyt läheskään niin vaativa rooli kuin tässä Peter O'Toolella tässä Lawrence of Arabiassa, mutta kuitenkin niin Charlton Heston heittää väkevää settiä ja sitten se mikä tässä tuli, niin se alussa mä olin taas vähän huolestunut, että ei vittu. Alkutekstissä lukee, että a movie about Christ. Onko tämä nyt joku Jeesus-elokuva sitten? No, kyllä tämä nyt tavallaan on, mutta siis ei se ole todellakaan mitenkään keskiössä tässä jutussa, vaan keskiössä on nimenomaan tämä Ben Hur, joka sattuu nyt elään vähän samaan aikaan kuin sitten eräs herra nimeltä Jeesus sitten, joka ristiinnauletaan siinä. Ja se on, taas haluaisi mennä kauhean yksityiskohtiin, mutta niin kuin, tavallaan lopussa se tulee. Mutta tämä on kaikki tehty niin kuin tosi hyvällä maulla. Ei tämä niin kuin ole sellainen päälle käyvää semmoista niin kuin uskonnollista propagandaa, ainakaan mun mielestä. Ja ymmärrän kyllä, tämä on niin ihan optimaalinen pääsiäisen ajan elokuva, että tämä varmaan sijoittuu just niille huitteilla sitten niin kuin, näin niin kuin historiallisesti, jos uskoo, että näin tapahtui, mitä Raamattussa sanotaan, niin tämä on just sitä aikaa siinä. Se on niitä spitaalisten luola ja kaikkea, että tämä on niin kuin seikkailuelokuva, tämä on todella värikäs elokuva, todella iso elokuva ja upeat musiikit. Harmi kyllä, mä en nyt muista kuka tähän teki musiikit, mutta siis aivan älyttömän hyvä soundtrack score kyllä ja ei lue tässä takakannessa, mutta tääkin oli kuvattu niin kuin tosi isolle filmille Technicolorina ja voitte vaan kuvitella kuinka upealle tää näyttää. Ja siis tätähän just oli kehuttu tosi paljon, tätä Warner Brosin restauraatio, eli tää tosiaan, koska tää tuliko se nyt vuoden 2026 ihan jossain alkukeväällä sitten tuli tämä. Ja otin tästä vinkistä vaarin ja ostin sitten tämä, eli tämä on siis Nordic 4K tässä ja ei mitään, siis mun on vaikea sanoa, että kumpi on parempi, siis jos nyt ihan, sanotaan näin, että tämä Spartacus ei ollut ihan siellä niin kuin herkkupisteessä. Siinä oli vähän semmoisia epätarkkoja kuvia aika paljon ja muutenkin siis oli ängetty yhdelle levylle sitten koko tämä mammutti-elokuva, mutta nämä oli siis molemmat 2 levyllä ja siihen niin kuin, herra jumala, että tämä oli hyvän näköistä kuvaa ja tässä oli myös pitkä dokumentti tästä restauraatiosta, että kuinka paljon näki vaivaa siihen, että ne sai restauroitua tämän niin kuin 4K:lle sieltä matskusta, joka ei välttämättä ole ehkä ihan niin kuin parhaimmassa kunnossa enää sitten, että vaikka on hyvin säilytetty, mutta hei, siis filmi on älyttömän herkkää, että niin kuin sitä siinä tarvitaan niin kuin todellakin käyttää niin kuin ihan kaikki kikat kyllä, että saadaan tämä näyttää niinkin hyvältä, mitä tämä näyttää. Siis kuvanlaadullisesti helposti 10/10. Elokuvalle mä annan varmastikin vahva 4 tähteä. Mä ehkä ihan 4,5 tähteä anna, kun tämä oli kuitenkin ehkä aika tyypillinen tämä tarina sitten kuitenkin. Ja tässä ei ollut ehkä välttämättä niin massiivista niin kuin tämmöistä henkilökohtaista niin kuin, sanotaan tämmöistä niin kuin, mitenköhän mä sanoisin, se niin kuin, ei ollut semmoista niin kuin,
henkilö arvoo niin paljon kuin, oikein tyhmästi sanon, semmoista ei ollut niin mielenkiintoinen henkilökuvaus kuin tässä Lawrence of Arabia, mikä oli siis ihan omaa luokkaansa, niin mä annan tälle sitten, että enemmänkin muistuttaa justiin Spartakusta ja sitten gladiator-tyylistä seikkailua. Ja siis tää on pelkästään vaan hyvä asia tietysti. Mutta tietysti, pituus on vähän kyllä haastava, tiedätkö, melkein 4 tuntia sitten, että siinä tarvii kyllä niin kuin jälleen kerran budjetoida siihen kyllä ihan kokonainen sunnuntai-iltapäivä sitten kyllä, että niin se on ihan taattua. Ja tämähän ei suinkaan ensimmäinen kerta ollut, kun Ben-Hur oli kuvattu. Tässä oli itse asiassa hyvä dokumentti täällä Extra Blu-raylla sitten. Niin siinä puhuttiin siitä, että se oli mykkäelokuva-aikaan kuvattu tämä Ben-Hur. Ja ei paitsi kerran, vaan melkein 2 kertaa kuvattu, koska niin kun ekalla kerralla oliko se ne vaihtonäyttelijä tai jotain, niin kuvasi melkein kokonaan se uudestaan. Ja sitten myöskin se, että tästähän on remake sitten tehty, mitä en nyt kyllä ole nähnyt, enkä tiedä tulenko koskaan katsomaan, mutta eikä se jostain 2012-luvulta tai vuodelta tai jotain semmoista, niin sanokaa ihmeessä kommenteissa, että onko se mistään kotoisin, mutta sen mä voin luvata, että tää oli mistään kotoisin ja tää oli huikea elokuva ja oli todellakin hintansa väärti ja todellakin semmoista niinku olen todella tyytyväinen, että pääsin niin kuin sivistämään itseeni sitten, sain tehtyä tämmöisen videon sitten näistä klassikoista ja totean, lopultakin kuvasin tämän sitten niin kuin piti, että vähän oli sellaista, en tiedä. Toivottavasti siis nautit myös tästä videosta ja toivottavasti sulle tuli jotain ajatuksia, heräs ajatuksia näistä kaikista klassikoista ja ehkä sulla on joku semmonen klassikko, mitä luulet, että mä en ehkä nähnyt. Mä mielellään kuuntelen sun mielipiteitä tästä videosta ja vastaahan myös sinne kommentteihin sitten, että ootko sä nähnyt Ben-Hurin sitten tai mitään muista näistä sitten ja oletko samaa mieltä kanssani vai kenties eri mieltä? Minä kiitän, että katsoit tämänkin videon ja palataan sitten seuraavissa jutuissa asioihin. Se on moro!